tavattoman kiintoisa aihe. Sehän on aihe, mistä väännetään kättä jatkuvasti. Sen ajoituksesta kiistellään. Siitä on rakennettu erilaisia oppimalleja, joihin sitten sitoudutaan ja valitettavasti hyvin usein myös julistetaan toisin ajattelevat harhaoppisiksi. Ja koko opetus esimerkiksi ennen vaivan aikaa tapahtuvalle seurakunnan ylösotolle julistetaan mielellään hölynpölyksi, täsmälleen näitä sanoja käyttäen. Siksi minulle, mä olen itse tutkinut näitä aiheita, tätä nimenomaistakin aihetta, yleensä eskatologia laajemmin, yli 35 vuotta. Ja mulle on muodostunut hyvin selkeä käsitys, ei niinkään omista päätelmistäni, vaan se, mitä Raamattu itse opettaa näistä asioista. Sillä kaiken opetuksen tulee pitäytyä ja sitoutua sanaan, joka selittää itse itseään. Kun Raamattu selostaa tai selittää itse itseään ja kaikki nämä Pyhän Hengen inspiroimat osa-alueet asettuvat saumattomasti kohdalleen, silloin julistajan ja tulkitsijan on helppo todeta asian olevan näin kuin sana opettaa, eikä niin kuin minusta tuntuu. Seurakunnan ylösotto on siinä mielessä hyvin mielenkiintoinen osa-alue, että se tällä ajoituksellaan, milloin se voisi tapahtua, yleensä liitetään myös Jeesuksen tulemiseen, se jakaa kristikuntaa useampiin leireihin. Ja sen lisäksi vielä tällaisen liberaaliteologiseen leiriin, jotka hymähtelevät koko tällaiselle oppirakennelmalle ja sen tulkitsijoille säälivästi ja toteavat, että tämä on vain sellaista kielikuvaa, jota Raamattu käyttää. Ei sitä kannata niin vakavasti ottaa. Eihän ole mahdollistakaan, että Jeesus tulisi takaisin ja tempaisi koko seurakunnan ylös täältä silmänräpäyksessä. Se on vain voimakas raamatullinen kielikuva. Tällaisen opetus saa hyvin paljon kannattajia nykyisen liberaaliteologisen koulukunnan piiristä ja sitä kautta tietysti levitetään muuallekin. Mutta annetaan me nyt Raamatun oman sanan selittää näitä asioita omista lähtökohdistaan. Seurakunnan ylösotto on Jumalan suunnitelma ja hänen sitoutuminen Israelin kansan kohtaloihin ja sen tuleviin tehtäviin, myös evankeliumin levittämisen alueella. Nämä ovat siis kiinteästi sidoksia toisiinsa. Siksi Raamatun sanoma on ymmärrettävä kokonaisuutena. Kaiken tulee olla saumattomasti tasapainossa kokonaiskuvan kanssa. Sillä Pyhän Hengen inspiroima sana ei milloinkaan ole ristiriidassa itsensä kanssa. Ja meidän kristinuskomme juuret, ne ovat hyvin, hyvin syvällä juutalaisuudessa. Se tulee aina muistaa. Jeesus oli juutalainen. Hän kasvoi juutalaisessa kodissa. Hän eli juutalaisten tapojen mukaan. Apostolit olivat juutalaisia. Koko tämän meidän uskomme pohjautuu vanhatestamentilliseen juutalaisuuteen, ylösnousemususkoon ja niihin opetuksiin ja profetioihin. Se, että apostolit täydensivät niitä, Jeesus itse täydensi niitä, on vain sitä tarkennusta asioihin. Eräs kaikkein voimakkaimpia ja selkeimpiä profeetallisia kokonaisuuksia on ilmoitettu jo Danielille 2560 vuotta sitten. Ja Daniel sai näitä ilmoituksia, jotka liittyivät lopun aikojen tapahtumiin ehkä kaikkein eniten kuin kukaan vanhan testamentin profetioista. Hän oli Jumalan mieleen mukainen mies. Hän on ainoa Raamatun henkilö, siis Jeesuksen ulkopuolella, josta ei mainita missään kohdassa mitään kielteistä. Hän oli otollinen, hän oli rakastettu ja siksi hänelle todennäköisesti juuri siksi näytettiin nämä kaikkein merkittävimmät tapahtumat maailman historiassa, tulevassa historiassa. Tämä kartta ei ole suinkaan Danielin tekemä, vaan erään Kanadan juutalaisen Richard Desrosiersin tekemä. Hän antoi minulle luvan käyttää sitä. Ja te, jotka tilaatte mun seuraavan teokseni 7 sinettiä ennakolta tuolta, te saatte tämän painotuotteena, lahjana, plus tietysti paljon muutakin sen lisäksi, kirjan ilman postimaksua ja sitten harvinaisen nimikirjoituksen sen lisäksi. Tässä tekijä kuvaa
tällaista aikakautta. Hän aloittaa täältä Danielin kuvapatsaasta. Se ei meitä nyt tällä hetkellä kiinnosta. Sen sijaan hän tulee tänne tapahtumaan risti Kolkata. Sen jälkeen tapahtuu ylösnousemus. Kristus on siis mennyt taivaaseen. On tämä seurakunta-aika, jota hän kuvaa tässä. Ja sitten tulee yhtäkkiä tällainen omituinen tapahtuma täällä, joka liittyy, jossa lukee pyhät. Seurakunnan armotalouskauden loppupäässä pyhät temmataan valkean valtaistumen eteen ja alkaa tuomioiden aika, joka sitten päättyy, kun Kristus palaa seurakuntansa kanssa, pyhiensä kanssa takaisin maan päälle. Eräs asia, mistä suurin piirtein kaikki Raamatun tutkijat ovat onneksi yhtä mieltä, on se, että Kristus sentään palaa takaisin. Se, että missä muodossa, joidenkin mielestä hän on jo palannut takaisin lähettäessään pyhän henkensä toimimaan seurakunnan kautta. Se on eräs tulkinta, jolla sitten allegorisoidaan kaikki muu loppu on vertauskuvallista. Minä en usko siihen alkuunkaan. Se, että pyhän henki toimii meidän kauttamme, se johtuu pelkästään siitä, että Kristuksella ei ole muuta ruumista maan päällä kuin uudesti syntyneiden kristittyjen joukko, joissa pyhä henki vaikuttaa ennalta jo niin, että me vaeltaisimme niissä hyvissä teoissa pitäessämme esillä evankeliumia, maailman parasta sanomaa. Tämä Danielin mielenkiintoinen profetia, kokonaisuus 70 vuosiviikkoa, johon myös liittyvät nämä tulevat tapahtumat, se on sellainen kokonaisuus, mun on sitä mahdoton teille muutamassa minuutissa selvittää. Sen löydätte Millennium-kirjasta, sen löydätte Jaakobin ahdistuksesta, sekä se tulee olemaan eräs osa myöskin tuossa Seitsemän sinettiä -teoksessani. Mutta pääpiirteittäin Jumala on varannut tietyn ajanjakson, joka on säädetty hänen ja hänen kansansa Israelin väliseen suhteeseen. Ja Israelin kansa toimi, sen tarkoitus on siis toimia Jumalan viestin, Jumalan sanoman ja tahdon levittämisen välikappaleena tietyn 70 vanha testamentillisen vuosiviikon aikana, siis 490 vuoden aikana. Tämä on tämän koko profetian olennaisin aikataulullinen sisältö. Sitten 7 vuotta ennen kuin tämä ajanjakso päättyy, tapahtuu jotakin. Messias surmataan. Siis yksiselitteisesti puhutaan Messiaasta. Ja sen jälkeen tavallaan tämä profetallinen ajanlaskun kello, se katkeaa, se keskeytetään. Koska sen jälkeen evankeliumin levittämisen viestikapula annettiinkin aivan toiselle ryhmälle kuin juutalaisille. Se annettiin seurakunnalle, se annettiin sinulle ja minulle. Ja meidän tehtävämme on viedä evankeliumia eteenpäin, kunnes tapahtuu se jotakin, mistä Leokin jo puhui aikaisemmin. Kun pyhien joukko tulee täyteen, heidät temataan ylös ja samalla sinetöidään 144 000 juutalaista tai 144 000 Israelin kaikista 12 heimosta jatkamaan evankeliumin levittämistä siitä, mihin se seurakunnalta jäi. Näin tämä koko 490 vuoden jakso on saumattomasti Jumalan ja Israelin välisessä suhteessa oikein ymmärrettynä. Seurakunta on tavallaan tällainen, ei ole välimuoto. Seurakunta on tällainen välikappale, joka tekee sitä, mikä Jumala oli tarkoittanut alun alkaen juutalaisille tehtäväksi. Jossain vaiheessa siis seurakunnan täytyy, uudesti syntyneiden kristittyjen joukon täytyy poistua evankeliumin levittämisen tieltä. Nyt käytän nyt tällaista hieman radikaalia kieltä, jotta se voitaisiin tämä Jumalan suunnitelma toteuttaa niin kuin se koskee juutalaisia. Ja seurakunta otetaan ylös tuuliin ja pilviin, kuten alkuteksti mainitsee. Ja nyt tästä se kiista sitten alkaakin. Tähän asti suurin piirtein jotkut voivat vielä ymmärtääkin, mutta nyt tullaan sitten ihan hebrean äärille. No, annetaan Paavalin selvittää asiaa. Tämän me sanomme teille Herran sanana, me, jotka olemme elossa ja jäämme tänne Herran tulemukseen. Emme suinkaan ehdi pois nukkuneiden edelle, sillä Herra itse on tuleva alas taivaasta käskyhuudon, ylienkelin äänin ja Jumalan pasuunan kuuluessa.
ja Kristuksessa kuolleet nousevat ensin ylös. Sitten meidät, jotka olemme elossa ja jotka olemme vielä täällä, temmataan yhdessä heidän kanssaan pilvissä Herraa vastaan yläilmoihin. Ja niin me saamme aina olla Herran kanssa. Lohduttakaa siis toisianne näillä sanoilla. Paavali viesti oli siis hyvin lohdullinen. Kun hän kuvaa monessa muussa kohtaa kirjeissään tulevia kauhuja, tulevia tapahtumia, niitä asioita, jolloin Jumalan viha kohdistuu uskomatonta, jumalatonta maailmaa kohtaan. Seurakunnalle hän kuitenkin käskee lohduttamaan toinen toisianne. Ei pelotelkaa toinen toisianne, vaan lohduttakaa toinen toisianne. Sitä mainitsee. Älköön teidän sydämenne olko levoton. Tällainen väritykseni ei oikein onnistu tätä taustaa vasten, mutta se lukee näin. Älköön teidän sydämenne olko levoton. Uskokaa Jumalaan ja uskokaa minuun. Minun isäni kodissa on monta huonetta. Ellei niin olisi, sanoisinko teille, että menen valmistamaan teille sijaa? Vaikka minä menenkin valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät luokseni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Minä olen tarkoittaa, on Jumalan lausumaton nimi, JHWH, Anahu. Hän, Jeesus ilmaisi itsensä, hän on Jumala. Ja kun hän tulee takaisin, hän ottaa meidät luoksensa, jotta me saamme olla Jumalan kanssa. Johanneksen evankeliumi 14. Kolme ensimmäistä jaetta. Tämä oli Jeesuksen oma viesti opetuslapsilleen. Teidän ei kannata olla peloissanne ollenkaan näistä asioista. Hän oli puhunut maailmanlopun tulevista enteistä ja merkeistä. Ja opetuslapsille kuitenkin antaa selkeän viestin, että ei kannata murehtia. Hän menee pois, mutta hän tulee takaisin. Hän menee itse asiassa pois tekemään jotakin, valmistamaan meille sijaa tai opetuslapsille ja meille, sinulle ja minulle. Hän menee valmistamaan sijaa sinne, minne hän menee. Ja minne Jeesus meni? Hän meni isän kotiin, isän luokse. Ja hän sanoi, että hän tulee takaisin ja vie meidät mukanaan sinne isän kotiin. Pysytte sitten mukana? Joo, hienoa. Koska jotkut opettaa, että Jeesus, että seurakunta kyllä otetaan ylös, mutta silmäräpäystä ennen kuin hän palaa takaisin seurakuntansa kanssa. Tämä on sellaisen erään hyvin suositun raamatun opettajan käyttämä teksti. Ja sitten samalla hän toteaa, että muut puhuvat hölynpölyä. No, nyt Jeesus ilmaisi itse menevänsä tekemään meille sijaa. Sanoisiko hän näin, jos hän tarkoittaa sitä, että hän ottaa seurakunnan sekuntia ennen omaa paluutaan luokseen ja sitten palataan yhdessä takaisin. Hän, nämä isän kodin huoneet jäisivät käyttämättä. Ja isän koti ei myöskään ole 1000-vuotinen valtakunta millennium, joka perustetaan hänen palatessaan fyysisesti maan päälle. Ne ovat kaksi täysin eri asiaa. Hebrealaiskirjan kirjoittaja mainitsee jotain tavattoman mielenkiintoista. Siis Paavalille nämä asiat oli yksiselitteisen selviä. Hän ei käynyt edes selvittämään niitä teologisesti. Hän vain totesi tietyt asiat. Ja oli opettanut myöskin kaikkia seurakuntia juuri nimenomaan tämän ennen vaivan aikaa tapahtuvan seurakunnan ylösoton merkityksestä. Samoin on Kristus kerran uhrattu, jotta hän ottaisi pois monien synnit. Tämä tapahtui 2000 vuotta sitten Golgatalla. Siitä me voidaan varmasti olla yhtä mieltä. Ja hän ilmestyy toisen kerran, ei enää synnin tähden, vaan pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat. Ei Jeesus tule enää toistamiseen kuolemaan ristillä. Vaan nyt hän tulee pelastukseksi niille, jotka häntä odottavat. Nyt mennään ihan pikkusen tähän kreikan kieleen. Kielioppi. Tämä pelastukseksi on sana, kreikan sana soterian, joka tarkoittaa pelastaa, varjella jostakin, suojella, pitää erillään jostakin, varjella joutumasta johonkin. Jeesus tulee siis takaisin, ei enää synnin tähden, vaan pelastamaan, varjelemaan, suojelemaan, pitää meidät erillään jostakin. Pysytte sitten kärryillä. Se on kiva. Sitten hän mainitsee filippiläiskirjasta, mutta meillä on yhdyskuntamme taivaissa ja sieltä me myös odotamme Herraa Jeesusta Kristusta vapahtajaksi. Nyt meidän raamatun kääntäjämme ovat käyttäneet tässä kohtaa Kristuksen vapahtaja nimenä niin tavallaan erisnimeä. Ajatellen ilmeisesti, että kysymys on maailman vapahtajasta, vaan kysymys on samasta sanasta kuin sotera, täällä näin.
varjelemaan jostakin, pitää erillään jostakin. Silloin tämä käännös olisi täysin oikea. Ei tämä ole mitään jippoilua. Tämä on ihan selkeä Raamatun kieliopillista opetusta. Mennään ilmestyskirjaan. Ilmestyskirjan, tässä on iso tekstikokonaisuus. Alussa ilmestyksen antaja Jeesus Kristus. Sen hän ilmaisi hyvin selvästi. Minä olen A ja O ja minä ilmoitan Johannekselle, mitä nyt on, mitä tuleman pitää ja mitä tämän jälkeen tulee tapahtumaan. Tämä tapahtui noin 95-6 meidän ajanlaskumme alkua ja eikä Kristus varmaankaan tullut selvittämään Johannekselle, mitä tapahtui hänen syntyessään ja kuollessaan ristillä, vaan mitä tulemaan pitää, siis tulevia tapahtumia. Kolme ensimmäistä lukua ilmestyskirjasta käsittelee seurakuntakirjeitä, sellaisia seurakuntia, jotka tuolloin olivat voimassa ja olemassa, mutta eivät ole enää olleet sitä vuosisatoihin. Kuitenkin ne on tallennettu meidän Raamattuumme opetukseksi, millainen seurakuntayhteisömalli on vallalla maailmassa lopun aikoina. Muutoin niitä ei ole sinne laitettu ollenkaan. Luvun 4 kohdalla tapahtui jotain käsittämätöntä. Johannes kuulee äänen, nouse tänne ylös. Ja hänet vietiin taivaan saleihin katsomaan, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Mitä näiden jälkeen, tarkalleen sanoen, on tapahtuva. Siis seurakunta-ajan jälkeen. Ja siellä taivaan valtaistumin edessä Johannes näkee jotakin. Hän näkee ensinnäkin valtaistumilla istujan. Aivan upea kuvaus, kun te luette 4. luvun alusta. Sitten hän näkee siellä näissä 4. ja 5. luvussa jotakin. Hän näkee 3 eri ryhmää. Hän näkee siellä enkeleitä. Heistä käytetään nimitystä angeloon, lähettiläs enkeli. Sitten se on toinen ryhmä, on zoon, joka tarkoittaa olentoja, jotka myös kuvataan siellä. Ja sitten mainitaan 3. ryhmä nimeltä presbyteros. Kreikkaa, presbyteros, joka tarkoittaa vanhimmat. Tämä sana presbyteros esiintyy Raamatussa 56 kertaa, joko kreikan muodossa tai hebrean muodossa tsaken. Ja se tarkoittaa aina ja poikkeuksetta ihmiskunnan edustajia. Siis seurakunta-ajan toiminnan jälkeen Johannes näkee taivaan valtaistumme edessä 24 seurakunnan vanhinta, jotka edustavat jotakin ihmisryhmää, joka ei ole siellä aikaisemmin ollut. En voi kuvitellakaan muuta vaihtoehtoa kuin ylös temmattu seurakunta ja sen edustajat, jotka suorittavat taivaallista pappispalvelusta, kuten oli vanha testamentissakin aikanaan Davidin aikana. No, ilmestyskirja puhuu paljon näistä asioista. Nyt mennään eräiseen mielenkiintoiseen kohtaan, joka löytyy luvusta 12, itse asiassa hieman 13 puolelta. Tätä sivutetaan ja sivutaan, sen yli hypätään, kun puhutaan näistä seurakuntaan liittyvistä asioista. Mutta se on eräs Raamatun selkeimmistä todistuksista, että ennen vaivan aikaa taivaan valtakunnassa on joukko ihmisiä, jotka tunnistavat itsensä karitsan verellä pestyiksi uskoviksi. Minä kuulin voimakkaan äänen taivaasta sanovan, nyt on tullut pelastus ja voima meidän Jumalamme valtakunta ja hänen voideltunsa valta, sillä meidän veljiemme syyttäjä on heitetty ulos, hän joka yöt ja päivät syytti heitä meidän Jumalamme edessä. He, siis nämä veljet, ovat voittaneet hänet, siis tämän syyttäjän, karitsan veren ja todistuksensa sanan kautta. Eivätkä ole rakastaneet henkeään, vaan ovat olleet alttiit kuolemaan asti. Sen tähden riemuitkaa taivaat ja te, jotka niissä asutte. Voi maata ja merta, sillä paholainen on astunut alas teidän luoksenne suuren vihan vallassa, koska hän tietää, että hänellä on vähän aikaa. Nyt meidän täytyisi etsiä, identifioida nämä, jotka tällä tavoin puhuvat. Enkelitkö puhuvat? Mahdotonta, sillä enkelit ja olennut eivät ole milloinkaan ole karitsan verellä pestyjä. Tämä ryhmä, joka kiittää taivaassa, toteaa, että meidän veljemme, jotka ovat maan päällä, ovat karitsan verellä pestyjä uskovia ihmisiä.
Ja he siis samaistavat itsensä näihin maan päällä vainottuihin marttyyreihin kiistattomasti. Taivassa on siis tasan ahdistuksen ajan puolivälissä ryhmä ylösnouseita ihmisiä, jotka ovat myös karitsan verellä pestyjä. Kyse ei voi olla muusta kuin morsiusseurakunnasta. Pysyttekö kärryillä? Toinen seikka, ja milloin ja missä ajankohdassa. Tämäkin sanankohta vastaa siihen hyvin selvästi. Syyttäjä on siis saanut olla Jumalan valtaistumme edessä syyttämässä maan päällä olevia karitsan verellä pestejä uskovia marttyyrejä yöt ja päivät. Tämä sanan valinta esiintyy 7-8 kertaa ilmestyskirjassakin, ja se tarkoittaa yleensä pitkää ajanjaksoa. Ei viikkoa, eikä kahta, eikä päivää, vaan pitkää ajanjaksoa. Tässä kohden ilmestyskirjan kronologiaa mukaan vähintäänkin 3,5 vuotta, vaikka sitä ei kirjaimellisesti mainita. Ja tämä on tapahtunut jo kauan ennen siis ahdistuksen ajan puoliväliä. Siis saman luvun alussa todetaan, että tämä paholaisen ulos heittäminen taivasta tapahtui 1260 päivää, 3,5 vuotta ennen Kristuksen fyysistä paluuta maan päälle. Se on ilmestyskirjan ja Raamatun opetuksen selkeä maininta. Se löytyy sieltä monesta kohtaa tämä ajanjakso. Toisin sanoen, taivaassa on tuona ajankohtana ollut ehdottomasti suuri joukko ihmisiä, karitsan verellä pestyjä uskovia, jotka riemuitsevat maan päällä siitä, että heidän veljensä syyttäjä on heitetty ulos. Ja näin Raamattu itse todistaa tämän asian oikeaksi. 13. luvussa mainitaan vielä seuraava kohde. Puhutaan pedosta, siis nyt puhutaan antikristuksesta. Sillä annettiin suu puhua suuria sanoja ja herjauksia, se ei vallan tehdä sitä 42 kuukautta, eli jälleen 3,5 vuotta. Se avasi suunsa Jumalan pilkkaan pilkatakseen Jumalan nimeä hänen asuin sijaansa, siis isän kotia, ja niitä, jotka taivaassa asuvat. No, enkeleitä on ihan turha lähteä pilkkaamaan, jos ajatellaan antikristillistä toimintaa, samoin taivaallisia olentoja, mutta niitä kristittyjä, jotka vielä ovat maan päällä, jotka tulevat kohtaamaan pedon merkin, ja niitä, jotka ovat taivaaseen temmattuja, niitä sopii vielä pilkata. Mehän tiedetään tämän sieluvihollisen valtuuksista sen verran jo Jobin kirjasta, että sillä on ollut mahdollisuus esiintyä ja tulee vieläkin olemaan mahdollisuus esiintyä Jumalan valtaistumen edessä ja syyttää maan päällä olevia uskovia. Mä olen varmasti sen ykkössyytetty. Haukkuu pataluhaksi Jumalan edessä, että kato nyt kummanen toikin kaveri on. Eihän siinä ole mitään hyvää tuossa miehessä. No, oli miten oli. Kuitenkin tämä mahdollisuus otetaan siltä pois tasan 3,5 vanhatestamentillista vuotta ennen Kristuksen fyysistä paluuta maan päälle seurakuntansa kanssa. Ja se on saanut tätä tehdä ja saa ilmeisesti tehdä vieläkin, koska tämä tapahtuma on edessä päin. Sitten mennään tänne Jesajaan, jossa puhutaan myös ylösnousemususkosta. Mutta sinun kuolleesi virkoavat eloon, minun ruumiini nousevat ylös. Herätkää ja riemuitkaa te, jotka tomussa lepäätte, sillä sinun kasteesi on valkeuden kaste ja maa tuo vainajat ilmoille. Mene kansani kammioihisi ja suli ovet jälkeesi. Lymyä hetkinen, kunnes viha on mennyt ohitse. Sillä katso, Herra lähtee asuinsijastaan kostamaan maan asukkaille heidän pahat tekonsa ja maa paljastaa verivelkansa eikä surmattujansa enää peitä. Ylösnousemususko ei ole Uuden testamentin asia. Se on raamatullinen tosiasia. Aikanaan tapahtuva kuolleinen ylösnousemus sekä hyvien, siis vanhurskaisten että jumalattomien. Kumpaan joukkoon meistä kukin kuuluu, se ratkaistaan täällä ajassa. Sillä kolmatta vaihtoehtoa ei ole olemassa. Ja mä haluaisin tiivistää tämän koko opetuksen. Tämä on nyt aika lyhyt ja tiivis paketti, mutta ei ole niinkään oleellista se, että missä vaiheessa seurakunnan ylösotto tapahtuu, kuin se, että ihminen on uskossa vastaanottamaan Kristuksen silloin, kun hänen aikansa tästä ajasta jättää.
Seurakunnan ylösoto on vain eräs tapahtuma, jolla Jumala toteuttaa suunnitelmansa ja tuo omansa hänen valtaistuimensa eteen isän kotiin. On paljon oleellisempaa puhua evankeliumia Kristuksesta kuin kinastella siitä, milloin seurakunnan ylösoto tapahtuu, ennen vaivan aikaa, puolivälissä vai sen lopussa vai sen jälkeen. Kun asia, oleellisin asia on kuitenkin se, että onko ihminen valmis kohtaamaan Kristuksen. Kuten Leo sanoi, me emme tiedä, milloin Jeesus palaa. Hän voi palata milloin tahansa. Yhtään ainoa profetia ei tarvitse enää täyttyä. Kaikki on täytetty sitä hetkeä varten, jolloin viimeinen pakana ottaa vastaan Kristuksen, siis puhutaan ei-juutalaisista, ja liittyy tähän valtavaan uudesti syntyneiden joukkoon, joka saa tulla Jeesuksen luokse isän kotiin. Tuli kirjamainos tuohon loppuun. No, näistä asioista olen kirjoittanut useissa kirjoissa, mutta en missään niin paljon ja niin perusteellisesti kuin tässä viimeisessä 7. sinetissä, jossa nimenomaan, aha, nyt mä sain täällä ohjeitakin vielä. Nyt meni vähän sekaisin. Mistä tässä viimeisessä teoksessani. Miksi mä olen joutunut siihen paneutumaan niin syvästi? Siksi, että tämä nimenomainen kysymys, jossa seurakunnalta halutaan viedä toivo. Se on minusta järkyttävää, kun tunnen monta hurskasta uskovaa, vanhaa kunnon kristittyä, jotka sanovat, että kaikkien meidän täytyy käydä vihanajat läpi, kukaan ei pääse tältä helpommalla. Kun kysyin sitten häneltä, että hän nimeä vitsi mainista, että tässä on viimeiset 100 vuotta ainakin mun tietääkseni tämä kristikunta on saanut elää suhteellisen rauhassa ilman minkään näköistä vaivaa, tuskaa, ahdistuksen aikaa, jollaista en puhu kiusauksista, jota me aina joudumme kohtaamaan, vaan tällaista aikaa, jota Raamattu kuvaa. Niin miten ihmeessä voit sanoa näin, että kaikkien täytyy käydä ahdistuksen ajan läpi, kun 100 miljoonia kristityjä on nukkunut autuasti odottamaan kuolleiden ylösnousumusta ja seurakunnan tempausta. Tehän ikään joutunut mihinkään. No mutta se viimeisen sukupolven täytyy kuitenkin. Tuo yleensä vastaus. No sen seurakunnan ylösoton jälkeinen aika tulee olemaan kaaosta, hirvittävää kaaosta. Koska jollain tavalla täytyy tulevan maailman hallitsijan kyetä selvittämään, miten on mahdollista, että tällainen sekasorto on päässyt tapahtumaan. Tulee todennäköisesti olemaan uskontojen täyskielto. Se on täysin luonnollinen reaktio, koska se on saattanut aikaan valtavan kaoottisen sekasorron, koko niin taloudellisen kuin myös poliittisen ja jopa sotilaallisenkin. Ja tämä viimeinen 7 vuoden jakso, jossa Jumalan huomio on kiinnittynyt erityisesti Israeliin ja juutalaisiin, se tulee olemaan heille valheellisen rauhan aikaa. He saavat aloittaa uhraamisen Jerusalemin temppelissä. He rakentavat tuonne temppelivuorelle vielä yhden temppelin, jossa aloitetaan Danielin profetian mukaan vanhatestamentilliset uhritoimitukset. Ja tällä hetkellä nämä suunnitelmat ovat tavattoman pitkällä. Temppelivuori instituutti ja temppelivuoren uskolliset, 2 merkittävää ryhmää, ovat jo valmistuttaneet kaikki rekvisiitan, vanhatestamentillisen välineistön, puvuston, uhrivälineistön, kaikki mitä liittyy Mooseksen kirjassa, siis Toorassa opetettuun ja ilmoitettuun uhraamistoimenpiteisiin. Sen lisäksi on jo onnistuttu kehittämään täysin puhdas, ruskean, punainen karjarotu. Mainitaan 4. Mooseksen kirjassa, se täytyy olla virheetön, ruskean, punainen hieho. Tällainenkin rotu on jo olemassa. Ja mitä vielä puuttuu? Puuttuu se temppeli. Sitä varten on olemassa piirustukset valmiina, rahoitus valmiina, mutta mitä puuttuu? Puuttuu lupa sen temppelin rakentamisen aloittamiseen. Jos tällä hetkellä juutalainen menee lapiokourassa tuonne temppelivuoren laelle, niin syttyy 3. maailmansota. Mutta jos tilanteet, joita kuvasin edellisessä osiossa, saavat aikaan näissä islamilaisissa ympäröivissä maissa sellaisen tilanne, että niistä tulee hyökkäyskyvyttömiä, ja Israel saa joltain turvatakuut,
Se asuu nimittäin tuolla luottavaisena, niin kuin mainitsin. Se asuu luottavaisena ja saa alkaa rakentamaan temppeliä tuonne kahden moskeijan väliin. Juutalainen lainsäädäntö kieltää kajoamasta toisen uskonnon pyhinpaikkoihin. Huomatkaa tämä asia. Islam on näissä asioissa tapahtumaan paljon suurpiirteisempi. He ajoittivat 36 moskeijaa 19 vuoden aikana, kun he hallitsivat vanhaa kaupunkia. Mutta temppelin rakentaminen on mahdollista kahden, tai oikeastaan Aksa-moskeijan ja Kallio-moskeijan välillä. Aksa on moskeija, sitä käytetään moskeijana, Kallio-moskeija on pyhäkkö, sitä ei käytetä moskeijana. Niiden välissä on suuri pyöreä lähde, El-Kas, jossa muslimit pesee jalkansa, ja se on korkein paikka koko temppelivuoren alueella, jonne tulee virtaava vesi. Ja virtaava vesi on edellytys uhritoiminnan aloittamiselle, sillä välineistö täytyy puhdistaa. Ja kaikkein, tai etevät arkeologit ovat sitä mieltä, että kolmas temppeli voidaan rakentaa näiden kahden moskeijan välille, rikkomatta heidän lainsäädäntönsä vaatimaa pyhyyttä toisen uskonnon pyhistä paikoista ja niiden kajoamisesta. Se olisi siis täysin mahdollista rakentaa jopa muutamassa kuukaudessa. Kaikki on valmiina. Jotain vain puuttuu ja puuttuu se lupa. Ja se lupa edellyttää jotain sellaista valtavaa voimatekijää ja hänen antamiaan turvatakuita, jotta arabimaailma, islamilainen maailma pysyy rauhallisena. Ja jos se on kerran nujerrettu niin perinpohjin sodassa kuin Hesekielin Koogin sodan tällaiset asetelmat antavat ymmärtää, niin sekin on mahdollista. Me näemme kaikki tällaisten pienistä osatekijöistä koostuvan palapelin osasten asettuvan kohdalleen ja täydentävän saumattomasti Raamatun kokonaisvaltaista ilmoitusta. Ja näin näiden asioiden tulee ollakin. Silloin me olemme turvallisella mielellä, voimme olla turvallisella pohjalla, kun me mietimme kokonaiskuvaa, kun me mietimme seurakunnan yleisottoon liittyviä tapahtumia, kun me mietimme juutalaisen kansaan liittyviä tapahtumia ja ennen kaikkea, kun me odotamme meidän autuaallisen toivomme täyttymistä. Aamen. Nyt meillä on hyvin mielenkiintoinen aihe. Israel, miehittäjä vai vapauttaja? Jos tämän kysymyksen esittäisin maallisessa ympäristössä ja pyytäisin nostamaan käsiä pystyyn jommankumman vaihtoehdon puolesta, niin väittäisin, että 95% väittää Israelin olevan miehittäjä. Mutta onko näin? Nyt meidän sanavarastossamme käsitellään termiä miehitys ja miehittäjä hieman harhaan johtavin äänenpainoin. Miehittäjä on sellainen, joka pitää väkivalloin hallussaan toiselle osapuolelle juridisesti ja laillisesti kuuluvaa aluetta. Se on miehitystä. Miehitystä ei ole se, jos pitää hallussaan aluetta, joka ei kuulu toiselle. Näissä asioissa täytyisi tietysti huomioida nämä pienet vivahde-erot. Mutta kun Israelia käsitellään tänään jo selkeästi miehittäjänä, oli se sitten sitä tai ei, siitä on muodostunut käsite, joka ei anna sijaa tulkinnoille. Tämä käsite on itse asiassa tavattoman myöhäsyntyinen. Sen sai aikaan Yhdysvaltain presidentti George Bush vanhempi vain tasan oikeastaan melko tasan 20 vuotta sitten. Hän oli ensimmäinen Yhdysvaltain presidenteistä, joka totesi, että Israel miehittää laittomasti A. Länsirantaa, Gaasaa ja siis B. Gaasaa ja kolmanneksi Golania. Ja sen perusteella sitten hän lähti toimimaan siten, että syntyi niin sanottu Oslon sopimus, jonka perusteella sitten Yasser Arafatillekin myönnettiin Nobelin rauhanpalkinto, mikä oli varsinainen vitsi. No minäkin, minullekin kuuluisi Nobelin rauhanpalkinto. Mä oon tehnyt enempi rauhan ja työtä kuin Obama, joka sai sen tekemättä yhtään mitään vuosi sitten. Kiitoksia vaan täällä Nobel-komitean jäseniä tuskin on kuulemassa. No kuitenkin, on hyvä, että katselemme vähän näitä asioita. Mä olen tehnyt koosteen
joka löytyy myös mun teoksestani Pyhä sota pyhästä maasta. Tämä on siksi tämä kirja mainoskin tässä nyt teidän silmien edessä on. Ja jossa käyn järjestelmällisesti läpi juridiset ja historialliset tosiasiat ja katsotaan, onko Israel miehittäjä vai onko se vapauttaja. Israel on ensinnäkin kooltaan yksi, no te ette varmaan kaikki näe, noin 1/8 1% Arabian muslimimaiden maa-aluetta. Se on siis jotain promillen osia, sillä ei siis ole mitään tällaista hegemonista merkitystä, jollaisena suurvaltana se kuitenkin koetaan. Nyt nämä alueet tässä on lähdenä täältä Marokosta, tullaan Sudaniin, Somaliaan, Jemeniin, Omaniin, otetaan nämä valtiot, jotka eivät ole arabimaita, siis Turkkihan ei ole arabimaa, se on islamilainen valtio ja Iran on persialainen valtio, siellä puhutaankin farsia, he ovat muslimeja, eivät arabeja. Jos vielä mennään kauemmaksi, mennään Indonesiaan, joka on maailman suurin muslimivaltio, ja Thaimaahan näihin alueisiin, yhtäkkiä me huomaamme, Israelilla on vastassaan ideologisesti 1,5 miljardia, siis 1500 miljoonaa muslimia, jotka väittävät Israelin olevan laiton miehittäjä, joka miehittää ikuista ja historiallista Palestiinan valtiota, joka on perustettu jo 10 000 vuotta sitten. No Israel on pieni maa, niin kuin tiedämme, 500 kilsaa, vajaa 500 kilsaa etelästä pohjoiseen ja tältä leveämmältä osaltaan vain noin 140 kilometriä. Sionismi, juutalaisia, siis israelaisia, kutsutaan arabimaailmassa sionistiseksi miehittäjäksi. Se on heidän nimensä, harva kutsuu Israelia nimeltä. He ovat sionistisia miehittäjiä, jolla termillä tietysti tämä miehitystermi, sillä yritetään luoda tällaista laitonta mielikuvaa tuosta valtiosta. Sionismi on kuitenkin kansallinen itsenäisyysajatus, jonka syntysanat lausuttiin jo Babelin vankeuden aikana, siis 2500 vuotta sitten. Sionismi on itse asiassa, se on Jumalan, Israelin kansan sydämiin asettama toive omasta maasta ja omasta pääkaupungista. Ja sen syntysanat todellakin ovat vanhoja ja ne ovat Jumalasta lähtöisiä. Ja ne ovat hänen tahtonsa mukaisia. Siten meidän kristityjen tulee suhtautua näihin asioihin yksin ja ainoastaan ja vain raamatullinen näköala ja viitekehys huomioiden. Siellä on ollut jatkuva juutalaisasutus yli 3400 vuotta sitten. Joosuan valloitusretket noin 1400 vähän päälle, siis Jordanin yli Kanaanin maahan silloin, kestivät 7 vuotta ja siitä lähtien tuolla alueella on ollut jatkuva juutalaisasutus. Ja tämä Israelin ja juutalaisten kansallinen toive on, ja uskonnollinen toive on tietysti kulminoitunut aina Jerusalemissa oleviin temppeleihin, niin Salomonin temppeliin kuin sitten sen jälkeen sen Serubabelin temppeliin ja sen pohjalla tehtyyn Herodeksen temppeliin. Ja sama toiveajatus jatkuu edelleenkin, kuten mainitsin jo aikaisemmin, vielä rakennettavaan kolmanteen temppeliin. Nyt puhutaan siis jo ortodoksijuutalaisten toiveista. Meille temppeliajatukset eivät voi olla kuin ammatillisen mielenkiinnon kohde, sillä meidän ylipappemme on suorittanut kertakaikkisen sovitusuhrin niin meidän syntiemme puolesta kuin juutalaisen kansankin syntien puolesta. Tämä kuva, tämä on fresko, joka on itse asiassa sinne, kun mennään alas Etelämuurin kaivauksille, se on kuvattu sinne seinälle. Se näkyy tässä kuvassa melko huonosti. Tämä kuvaa kuitenkin Jeesuksen ajan temppeli esipihalla olevaa kaupan käyntiä. Roomalaiset tuhosivat tämän Herodeksen temppelin vuonna 70, muutamaa vuotta aikaisemmin syntyneen kapinan seurauksena. Ja temppelin aarteet kuljetettiin Roomaan. Ja mitä todennäköisemmin ne ovat edelleenkin siellä Vatikaanin kellareissa. Ja paavi on kieltänyt sinne pääsyn. Sinne ei pääse tutkijoita, vaikka israelit ovat halunneet monasti käydä tutkimassa, onko ne siellä, jos on missä kunnossa. Jos ne löytyisivät, niin Vatikaani joutuisi ne luovuttamaan takaisin, ja siksi he eivät halua luopua niistä. Vatikaanin toimet eivät suinkaan ole viime aikoina herättäneet niin suurta luottamusta kuin paavi Benediktuksen kirjoittama kirja, jossa hän totesi,
että juutalaisia ei voi syyttää Jeesuksen tappamisesta. Ne Raamattukaan syytä, koska mun mielestäni roomalaiset hänet ristiinnaulitsi. Että siinä mielessä niin Paavi ei nyt kirjoittanut oikeastaan mitään uutta. Kuitenkin katolisen kirkon toiminta viime syksyltä niin antaa aihetta suurempaan huoleen, jolla nyt sitten Paavi koitti tietysti paikata tätä viime loka-marraskuun vaihteessa tapahtunutta omalaatuista kehityskulkua. Silloinhan katolinen kirkko kutsui koolle tällaisen kardinaalikokouksen, piispainkokouksen, synodin, jossa viisaat miehet, siellä oli parisen kymmentä niitä, ne istuvat 2 viikkoa yhdessä ja hakkasivat päätään toinen toisiaan vastaan ja miettivät raamatullisia tosiasioita. Ja kun ne oli kauhean kauan hakannut niitä päitään yhteen, niin tuli semmoisen lopputulokseen, jonka ne sitten julkaisi, että ei ole olemassa enää mitään luvattua maata, eikä sen koommin edes mitään valittua kansaakaan. Ja koska Jeesuksen ristin kuolema ja uhri Golgatalla mitätöi Jumalan lupaukset Israelin kansalle. Näin ne viisaat miehet päätti. Mä en ole kuullut viisaisiin miehiin, mutta mä tiedän ihan varmasti, että toi on valhetta. No kuitenkin he ilmoittivat näin. Ja nyt tietysti meidän kaikkien tulee ajatella asiaa yhdeltä näkökulmalta. Siltä, miten juutalaiset, israelaiset, miten he suhtautuvat tällaiseen ilmoitukseen, joka tulee maailman suurimman kristillisen kirkkokunnan johtajan pöydältä. Sillä katolinen kirkko on eräs tavattoman suurista maan ja kiinteistöjen omistajista ja haltijoista Israelin maassa, pyhässä maassa. Ja nyt tuo kristikuntaa edustava laitos toteaa, että teillä juutalaisilla ei oikeastaan mitään oikeutta tähän maahan. Ei ole olemassa enää mitään luvattua maata, vaan tämä on tasavertoisesti jaettava palestiinalaisten ja kenen kanssa tahansa, koska te ette ole enää olemassa valittuna kansanakaan. Kuitenkin heillä on sama raamattu kuulema käytössä kuin meilläkin. Ajatelkaa juutalaisten kannalta, miten heidän tulisi suhtautua meihin kristittyihin, jos he katsovat, että katolinen kirkko edustaa kristikuntaa laajemminkin. Ihme, kun päästään meitä ollenkaan tuonne maahan enää. No, onneksi on olemassa raamattu uskollinen, uudesti syntyneiden kristittyjen joukko, jotka emme ajattele asiasta näin. Ja joka myös olemme tuoneet selville sen, ja myös messianinen juutalaisten ryhmä, uudesti syntyneiden juutalaisten ryhmä, pitää asiaa esillä oikealta näkökulmalta. Mutta tuo ryhmä, katolisuus, joka on vainannut juutalaisia kaikkein eniten koko maailman historian aikana, suhtautuu asioihin tällä tavoin. Katsotaan, mitä roomalaiset aikanaan sitten tekivät, kun he kävivät valloittamassa tämän kapinan, voittamassa tämän kapinan. Tiitus lyötätti tuona vuonna 70 vanhan tavan mukaan itselleen kolikon, jossa hän kuvasi itsensä, hän on tämä Mussolinin näköinen kaveri tässä tällä puolella. Ja tämän toisen kolikon kääntöpuolella yllättäen hän löysi psalmista lauselman. Juudea valloitettu, tai se lause aloitettu, mutta Juudea valloitettu. Tässä kuvataan kanteletta soittavaa juutalaisnaista Baabelin virtain vierillä. Siellä me istuimme ja itkimme, kun Sionia muistelimme. Roomalaiset olivat vuonna 70 sitä mieltä, että he eivät valloittaneetkaan Palestiinaa. Ajatelkaa. Vaan he valloittivat Juudean. Kun mä katselin sellaista hienoa lehteä kuin Historia, joka on laadukas julkaisu, niin siellä oli viimeisessä numerossa, oli, edellisessä numerossa anteeksi, oli tällainen kysymys, että Palestiinan viimeinen kuningas Agrippa II, milloin hän kuoli? Eräs toisessa lehdessä oli, että mikä Palestiinan joki, se alkaa Hermonilta ja laskee Kuolleeseen. Siis tämä Palestiina-niminen, tämä käsite on ajettu vuosien aikana nyt ihmiskunnan tietoisuuteen on niin voimakkaasti, että kaikki olettaa ja pitää itsestään selvänä, että siellä on ollutkin aina Palestiina, eikä juutalaisia oikeastaan koskaan. Nämä on tämmöistä globaalia aivopesua, jota harrastetaan ja joka näyttää hyvin toimivan. Tämä kuva on Etelämuurilta, oikeastaan Länsimuuri on tässä tuolla tolla tasolla, tuossa noin, missä tämä liikkuu tämän. Tällä tasolla on länsimuurin tasanne, siis siellä toisella puolella. Tämä on noin 7 metriä alempana. Tämä on se tasanne,
johon roomalaiset tiputtivat tuolta ylhäältä kaikki kivet, ja ne on tuossa näkyvillä. He olivat, silloin tuhosivat Herodeksen aikaisen temppelin. Ensimmäiset maahanmuuttajat 1882, tämä on melko vanha kuva, olivat tämän näköistä porukkaa. He tulivat sinne asenteella Kuokka ja Jussi, niin kuin joku täällä Pohjan tähden olla alkaa. Heillä oli todellakin alkeelliset laitteet ja alkeelliset käsityökalut, ja he kävivät tuomaan kimppuun ja raivasivat sen hedelmälliseksi. Tämä kuva on myöskin 1800-luvun loppupuolelta ottomaanien aikaan. Tässä kuvataan juutalaisia rukoilemassa itkumuurilla. Heitä päästettiin sinne ainoastaan kerran vuodessa. Noin suurin piirtein elokuun alkupuolella tämä suurena synkkyyden päivänä he pääsivät sinne rukoilemaan 40 hengen ryhmissä. Se oli hyvin tiuhan asutettu ja asuttu tuo alue. Silloin tässä nähdään rakennusten varjot, että tänne ei todella paljon edes mahtunutkaan porukkaa kerralla. Tämä on hyvin historiallinen kuva. Tässä perustettiin huhtikuun 19. päivä 1909 kaupunki nimeltä Tel Aviv tälle paikalle. Ja kun kaupunki olisi tullut valmiiksi, niin arabit huomasikin yhtäkkiä, että se on tehtykin heidän jonkun vanhan kylänsä raunioille ja väittivät, että tuo kaupunki kuuluu heille. No, tällaisia väitteitä siellä kuulee tuon tuostakin. Tämä näköinen on tällä hetkellä tämä näkymä. Tullaan juutalaiskorttelin puolelta tasanteelle, josta nämä kuvataan. Tässä on nykyinen käyntisilta Mukrabiportille, siis tänne näin. Aikaisemmin kuljettiin tuota kautta, mutta se tuhoutui maineristyksessä ja sateessa helmikuussa 2004. Sen jälkeen on rakennettu uusi käyntisilta ja nyt rakennettaisiin vieläkin parempi, jos olisi mahdollista. Sen jälkeen juutalaiset arkeologit alkoivat kaivaa näitä perustuksia, jotka ovat siis täällä tällä puolella. Tässä näin. Tästä on matkaa 100 metriä tuonne Linnuntietä tuonne Kalliomoskeijaan ja 80 metriä tuonne Al-Aqsa-moskeijaan. Ja tämä sai aikaa lähes maailmansodan. Arabit väitti, että nyt juutalaiset kaivavat näiden moskeijoiden perustuksia kappaleiksi. Ja tätä pidettiin esillä niin kauan ja niin voimakkaasti, että paikalle tuli UNESCO, tällainen upea järjestö, joka totesi, että kyllä se varmaan näin on, että teidän pitää lopettaa heti nuo kaivaukset. Tämän näköisin kuvin, tällaisia kuvia oli sadoittain arabilehdistössä. Siinä nähdään sionistinen, siis sotilas, Daavidin tähti kypärä ja hakkaa Kalliomoskeijan perustuksia. Tämä on vielä parempi, tämä seuraava. Nämä on hauskoja, mutta näillä muokataan mielipiteitä. Te ette tiedäkään, kuinka paljon näitä tällaisia kuvia oli tuohon aikaan ja on edelleenkin. Kun jotain tuolla tapahtuu, joku menee Lapion kanssa 100 metriä lähemmäksi tuota itkumuuria, länsimuuria, niin on välittömästi se arabilehdistö on kimpussa ja huutaa kurkku suorana, että nyt moskeijoiden perustukset menee kappaleiksi. Ne on muuten peruskallion päällä kumpikin. No, tällainen mielikuva muodostuu. Kun tällaista katsotaan Iranissa tai Indonesiassa, niin juu, se on kauheita sakkia nuo juutalaiset. Aivan hirveätä porukka. Tämä kuva on länsimuurilta. Tämä on niin sanottu Wilsonin arkki tuolla sisällä, niin kuin tiedätte. Tämä taso, tästä noin 7 metriä alaspäin, tullaan sille tasolle, joka oli Jeesuksen aikainen katukivetys. Siis tälle tasolle täällä, jota kuva mä näytin. Nyt tässä on tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta, jota ei ollut vielä 150 vuotta sitten, ei tiedetty mikä se on. Se on omituinen nöhkäle, että varmaan kaikki olette sen nähnyt, kun olette käynyt tuolla. Sen löysi Robinson-niminen arkkitehti. Arkeologi, joka ihmetteli sitä pitkän aikaa ja pyysi Turkin sultaanilta sitten luvan, että saisiko hän kaivaa siellä. No hän kaivoi tästä alaspäin kaivon ja tuli tänne alas ja totesi, että hetkinen, täällä onkin joku muu tarkoitus tällä kokonaisuudella. Ja sitten rekonstruoitiin näitä asioita. Tämä on Herodeksen aikainen temppelin malli ja se kaari, mistä äsken puhuttiin, se on tämä tässä näin. Se oli käyntisilta Temppelivuoren tasanteelle. Nämä ovat tämmöisiä mielenkiintoisia historiallisia faktoja, joita on kiva aina joskus katsella. Tel Aviv 20 vuotta perustamisensa jälkeen kasvoi nopeasti ja se on tällä hetkellä kukoistava metropoli. Tämä on kuva vuodet 30. Nyt mennään tähän miehittäjä vai vapauttaja teemaan. No, että mulla on hyvin aikaakin vielä.
tämä kartta kuvaa tuota aluetta Ottomaanien imperiumin, siis Turkin vallan viimeisinä vuosina. Tuo niin sanottu Palestiina, se oli osa Syyria-Filistea-nimistä takamaata. Tämä nimi Syyria-Filistea, se syntyi vuonna 135, jolloin Rooman keisarina oli Hadrianus, joka kukisti silloinkin kapinan, jonka oli tähden poika Simon bar Kosiba aloittanut. Ja hän sydämistyi tuohon juutalaisten jatkuvaan kapinointiin siinä määrin, että hän tasoitti koko temppelivuoren alueen, teki siitä kaatopaikan ja määräsi kaikki juutalaiset poistumaan Jerusalemista. Hän antoi tuolle kaupungille nimen Aelia Capitolina, roomalaisen nimen siis, ja muutti tuon koko alueen Filistea-nimiseksi, ja se liitettiin osaksi Syyrian tällaista provinssia. Siitä lähtien siis vuodesta 135 eteenpäin tuo alue on kulkenut nimellä Syyria-Filistea. Sen omistussuhteet on vaihdellut, siellä on ollut ristiretkiä ja kaikkea mahdollista välillä. Sen jälkeen se tuli vuonna 15-17 Ottomaanien imperiumin haltuun. Se on pysynyt edelleen nimikkeellä Syyria-Filistea. Jerusalem oli oma tällainen hallintokuntansa. Se oli aina näistä itsenäisistä. Nämä kaikki nämä Ottomaanien imperiumin alueet, mitkä tähän kuuluu, tässä oli kuvattu, niillä oli omat hallintakuntansa. Tämä olosuhde jatkui 4 vuosisataa aina vuoteen 1917, eli ensimmäisen maailmansodan päättymiseen saakka. Liittoutuneethan voittivat tuon sodan, ja Englanti sai hallittavakseen tuon Syyria-Filistea-mandaatin ja paljon muuta sen lisäksi myös Saudi-Arabian ja Egyptin. Mutta palkitakseen juutalaiset heidän keksinnöistään ja avustaan ensimmäisen maailmansodan aikana, he antoivat julistuksen, jossa he totesivat, tämä niin sanottu Balfourin julistus, että Iso-Britannian hallitus tekee kaikkensa ja pyrkii kaiken mahdollisin tavoin saattamaan aikaan juutalaisille kansallisen kodin tuolle koko mandaattialueelle, joka heille aikanaan muodostettiin. Tässä lausumassa mainitaan myöskin, että nämä maasiirrot tulee tapahtua siten, että myös alueen paikallis-alkuperäisväestön uskonnolliset ja etniset ja kulttuurilliset tarpeet huomioidaan. Tämä tulee aina pitää mielessä. Tämä alue, josta oli kyse, oli tämä. Eli se käsitti koko nykyisen... Tämä tietokone luulee, että mä olen netissä edelleenkin. Se on aika erikoinen. Tämä alue siis käsitti silloin koko nykyisen Jordanian, Golanin alueen sekä nykyisen Israelin alueen. Siis koko tämä alue oli tarkoitettu tämän mandaattialueen jako, tai tämän mandaattialueen sisältö oli tarkoitettu juutalaisille kansalliseksi kodiksi. Se tulee huomioida. Mä olen käynyt läpi noita mandaattiasiakirjoja ja silloisen Kansainliiton päätöslauselmia, ja se on juridisesti yksiselitteisesti näin. Tämä hyväksyttiin Kansainliitossa, joka oli YK edeltäjä vuonna 20. Ja sen jälkeen se hyväksyttiin USA:n senaatissa vuonna 22. Sillä oli siis mahdollisimman laaja kansainvälinen konsensus ja sopimus takanaan. Tämä on se alue siis, joka pitäisi olla tänään Israelin valtio. No nyt palataan takaisin sitten hieman raamatullisempiin asioihin. Sillä vain Raamatussa määritellään tuon luvatun maan rajat. Ei Kansainliitossa. Ja on aivan turha haikailla tämän Jordanian alueen perään siksi, että jos Jumala olisi tarkoittanut vuonna 1410 suurin piirtein ennen ajanlaskun alkua, että tuo alue kuuluisi myös Israelin luvattuun maahan, ei hän olisi antanut Mooseksen kautta Joosualle käskyä, mene yli Jordanvirran Kanaanin maahan ja ota se maa haltuusi. Hän on sanonut, että okei, jääkää porukka puolet tänne näin, tälle moabilaisten alueelle ja toinen puoli menee sille toiselle puolelle.
Siellä asui aikanaan Efraimin ja Manasse heimoa jonkin aikaa, mutta raamatullinen ja raja kulkee kyllä tästä Jordanjoen pitkin. Mutta Golanin alue kyllä kuuluu Israelille. Se on Daanin, se on Baasanin heimojen aluetta. Se on Daanin aluetta ja se kyllä heille kuuluu. Ja se oli tarkoitettukin sellaiseksi. No sitten tapahtui jotakin taas. Sitten löytyi öljyä muuten. Se on aika merkittävä tekijä. Yksi tekijä, jonka vuoksi lordit sitten brittien ylähuoneessa päätti, että ei oikeastaan juutalaisia kannattaisi enempää kuunnella. Nyt täytyy mielistellä arabeja. Ja niinpä he jakoivat tämän alueen ja antoivat nyt arabeille sen osan, mikä Balfourin julistuksessa oli määrätty alkuperäisväestön huomioiden huottamiseksi. Nyt alkuperäisväestö sai 77% tuosta alueesta. Ja heidän olisi siis käytännössä kaiken järjen mukaan pitänyt pysyä tyytyväisenä. Silloin oli nämä kaikki osapuolet oli huomioitu. Ja nykyistä jordanialaisista noin 70% on niitä palestinalaisia, niin sanottuja palestinalaisia, jotka asuivat tällä alueella. Heidät siirrettiin tänne ja täältä kaikki juutalaiset karkotettiin välittömästi tuon Jordanin länsipuolelle. Tämä jako hyväksyttiin myös Kansainliitossa. Se käsiteltiin siellä ja hyväksyttiin, koska britit hallitsivat tuota mandaattialuetta. Nyt olisi siis kaiken järjen mukaan pitänyt tämä alue olla lopultakin juutalaisten kansallinen koti. Mutta ei sitä sellaista tullut. Sitten sen väliin tuli sitten tällainen episodi kuin toinen maailmansota, joka sotki sitten lopullisesti nämä kuviot. Ja niinpä Kansainliitto lakkautettiin vuonna 1945 ja sen tilalle oli sitten aikaisemmin perustettu Yhdistyneet kansakunnat. Joka perustamiskokouksessaan päätöslauselmassa numero 80 hyväksyi kaikki Kansainliiton Palestiinan mandaatteja koskevat sopimukset laillisesti sitoviksi. Siis myös vuonna 2022 tehdyn Transjordania koskevan jakopäätöksen. Mä oon lukenut tämän asiakirjan ja sen kaikki juridiset tulkinnat ja se on näin. Ja nyt kuitenkin YK on koko aika murentanut tätä Kansainliiton päätöstä, jonka he on itse hyväksynyt. Tehdessään sodan jälkeen uuden päätöslauselman jakaa tämä jäljellä oleva alue vielä kerran kahdeksi valtioksi. Ja niinpä he tekivät tämmöisen omituisen ratkaisun. Viisaat miehet miettivät taas hirveän kauan ja totesivat, että annetaan nämä ruskeat alueet, annetaan ne arabeille ja Israel saa nämä vihreät alueet. Jätetään sitten kaksi tuommoista oikein pullonkaulaa tuohon, jotka sytyttää ihan varmasti sodat. Ja Jerusalemista tehdään siitä sitten kansainvälinen kaupunki, että se olisi siis kaikkien uskontojen vapaasti käytettävissä. No, holokaustista selvinneet juutalaiset hyväksyivät tämänkin. Sillä ehdolla, että myös toinen osapuoli hyväksyy sen. Nyt mennään ihan näiden juridisten faktojen ja päätöslauselmien ja ilmoitusten mukaan tämä asia eteenpäin. No näillä alueella asuvilla, niin sanotulla palestiinalaisilla, käytetään nyt sitä nimitystä heille. Heidän mielipidettä ei edes kysytty, vaan vasta muutamia vuosia aikaisemmin perustettu Arabiliitto päätti, että ei missään tapauksessa, me emme hyväksy tuota asiaa, enkä tuota sopimusta. Se oli oikeastaan suositus, se ei ollut edes sopimus. Ja niinpä he päätti tietysti hyökätä Israelin kimppuun ja niin edelleen tunnetuin seurauksin. Nyt ollaan siis näissä perustavaa laatua olevissa kysymyksissä. Onko Israel miehittäjä, koska se hyväksyi tämän sopimuksen sillä edellytyksellä, että toinen osapuoli hyväksyy sen myös. Toinen osapuoli ei hyväksynyt, toisin sanoen jäi pattitilanne odottamaan sitä tilannetta, että joskus mahdollinen perustettava palestinalaisvaltio tunnustaa juutalaisvaltion laillisen oikeuden olla olemassa. Ja kuten mä muistaakseni eilen tai tänäänkin olen vissiin maininnut, he eivät tule ikinä sitä tekemään. Ja kuitenkin maailma väittää nyt, että Israel miehittää heidän valtiotaan. No, sionismin vuosituhantinen unelma sitten realisoitui 14. toukokuuta 1948 ja Israel julistautui itsenäiseksi. Kuva silloista lehdestä Palestine Post, niin kuin lehdessä on nykyään Jerusalem Post.
tuo alue oli silloin Palestiinan mandaatti ja siellä oli rahayksikkönä Palestiinan punta, postimerkit oli Palestiinan postimerkkejä ja Palestiinan sähköyhtiö, Palestiinan potaskayhtiö, Palestiinan pankit. Kaikki oli brittien nimeämiä yksiköitä, joiden niin kuin tämä nimike oli Palestiina. Silloin ei ollut valtiota, nyt Israel. Se syntyi vasta 1948. Sen jälkeen alkoi tämä ihmeellinen episodi. Viisi ympäröivää arabimaata hyökkäsi Israelin kimppuun 15.5. eli seuraavana päivänä. Egypti lounaasta, Jordania idästä, Syyria, Irak koillisesta ja Libanon pohjoisesta. Saudit oli mukana vain symbolisena reservinä. Ja Israel sai mobilisoida 65 000 miehen armeijan, jolla oli vastassa noin 250 000 paremmin varustettua ja koulutettua arabia. Paremmin aseistettua myöskin israelilaisten armeijan aseistus oli kehno. Siis kaiken järjen mukaan heidän olisi pitänyt hävitä tuo sota. Mutta kun se nyt sattumalta olikin yksi osa Jumalan suunnitelmaa, että tuo valtio perustetaan. Hesekieli 3.6. Minä tuon teidät takaisin kaikkien kansojen seasta ja kokoan teidät omaan maahanne ja te saatte asua siellä ikuisesta ajan. Se oli se profetia toteutui Israelin kansan itsenäistymistilanteissa. Arabimaat eivät siis hyväksyneet tätä päätöslauselmaa. Niinpä sen jälkeen, kun oli hyökännyt sinne, niin syttyi siellä itsenäisyyssota, joka päättyi kumma kyllä Israelin voittoon. Siinä mielessä voittoon sitä ei kyettykään ajamaan mereen. Ja nyt tullaan näihin miehityskysymyksiin jälleen kerran. Vuodesta 1949 vuoteen 1967, siis 19 vuoden ajan, Gazan kaistaa miehitti Egypti täysin laittomasti. Heidän oma valtiorajansa kulki tässä ja se oli jo vuosikymmeniä aikaisemmin perustettu. Toinen miehittäjä hyväkäs oli Jordania, joka miehitti tätä aluetta ja alkoi nimittää sitä länsirannaksi. Ja se miehitti samalla koko itäisen Jerusalemin ja vanhan kaupungin. Siellä ajettiin kaikki juutalaiset pois tai surmattiin. Tuhottiin kaikki synagogat ja se pidettiin hallussa vuoteen 67 saakka. Jordania piti tätä aluetta hallussaan täysin vastoin YK:n päätöslauselmaa. Piste. Vain kaksi valtiota tunnusti Jordanian oikeuden länsirantaan. Toinen oli Pakistan, niminen muslimivaltio, ja toinen oli Iso-Britannia. Siis brittien urotyöt tällä alueella, että noihin aikoihin, ne mahtuu tavattoman hyvin kirjoitettuna postimerkin kokoiselle alueelle, ja vielä jää tilaa pitkälle osoitteillekin. Siis ne oli todella vähälukuiset, jos niitä olensa tapahtui ollenkaan. Poikkeuksiakin jonkun verran oli, mutta tämä oli kyllä yleislinja. Näin he niinku tavallaan hylkäsivät ja mitätöivät oman hallituksensa päätöksen vuodelta 17, jossa tuo alue tunnustettiin. Nyt on siis laiton miehittäjä numero 1 on Egypti ja toinen laiton miehittäjä numero 2 on Jordania. Kolmas laiton miehittäjä, joka pitää edelleenkin hallussa tuota aluetta, jonka britit luovutti Ranskalle eikä Syyrialle. Vuonna 1922 on Syyria, joka väittää, että Golan kuuluu heille. Alkuperäisen kansanliiton asiakirjan mukaan Golan kuuluu Israelille ja YK on sen hyväksynyt, siis hyväksyessään kansainliiton Palestinan mandaattia koskevat päätöslauselmat vuonna 1945. Sitten syttyi sota. Jälleen kerran täytyy päästä juutalaisvaltiosta eroon. Nyt Israel iski ensin. Sen oli pakko. Siinä ei ole mitään vaihtoehtoa. Israel valloitti koko tuon alueen, sekä Golanin, valloitti länsirannan, valloitti itäisen Jerusalemin, vanhan kaupungin ja koko Siinain. Ja jos nyt yleensä joku kulminaatiopiste on näissä lopun aikojen laskelmissa, mä en niitä käytä, mutta mä sanoisin, että sen täytyy olla tämä vuoden kesäsota, 67 sota, koska vasta silloin Israel sai haltuunsa koko vanhan kaupungin ja ennen kaikkea temppelivuoren. Sillä Israelin hengellinen side ei suinkaan ole poliittinen, vaan se on uskonnollinen. Ja siihen saakka tuo alue on ollut todellakin pakanakansojen hallussa. No nyt se annettiin väliaikaisesti tietysti sitten jälleen takaisin heidän hallintaansa, siis tämä temppelivuoren alue.
se on islamilaisen uskonnollisen säätiön hallitsema, mutta omistusoikeus on Israelilla. Se Jerusalem ei myöskään ole ollut milloinkaan minkään toisen valtion pääkaupunki kuin Israelin, huolimatta siitä, mitä halutaan sanoa. No sitten pakolaisongelma, joka on hyvin merkittävä, josta pidetään hyvin suurta meteliä. Syntyi pakolaisvirta jo vuonna 1947 talvella. Toinen syntyi 1948 ja 1949. Nyt syntyi kolmas vuonna 1967, jolloin niin sanottuja palestinalaisia pakolaisia siirtyi arabimaihin. Arabiliiton maihin, ja heille oli kaikille, tai kaikki arabimaat olivat sopineet keskenään, että heille ei anneta poliittisen pakolaisen statusta, eikä anneta kansalaisuutta, vaan heitä pidetään YK:n piikkinä Israelin lihassa. Ja sitä he ovat vielä tänäänkin. Silloin, kuten aikaisemminkin, ei ollut kyse siitä, että täytyisi osoittaa olevansa jostain niin sanotusta palestinalaiskylästä kotoisin, vaan riitti yksinkertaisesti, kun sanoi, että mä oon palestinalainen pakolainen, ja sen jälkeen siirryit automaattisesti YK:n avun piiriin. Sinne tulvi noin kolmas osa noista kaikista niin sanotuista alkuperäispakolaisista oli juuri tällaisia, jotka tuli ympäröivistä arabimaista. YK myöntää tämän, mutta ei voi asialle enää mitään. Tämä pakolaisen status on sikäli vähän ongelmallinen tai omituinen. On perustettu UNRWA, eli tällainen järjestö, jolla ei ole mitään muuta tehtävää YK:ssa kuin pitää huolta palestinaisista pakolaisista. Ja he on sitä tehnyt niin perusteellisesti, että he on antanut syntymäoikeuden ja perimysoikeuden pakolaisen tittelin perimysoikeutena kaikille sen jälkeen syntyneillekin pakolaisille, vaikka en ole ikinä edes käynytkään tuossa maassa. Aika harvinainen asetelma, mutta osoittaa YK:sta. Sitten toinen pakolaisongelma syntyikin näistä arabimaista. Kaikista 19 arabimaasta ajettiin pois noin 850,000 juutalaista välittömästi Israelin itsenäistyttyä. Noin 500,000 heistä meni Israeliin. Loput menivät Yhdysvaltoihin, Eurooppaan, Etelä-Amerikkaan, Kauko-Itään. Ja näistä pakolaisista ei puhuta yhtään mitään. Kukaan ei koskaan muista mainita sitä. Eivät he olleet häiriöksi noissa maissa, missä he asuivat ja olivat. He olivat asuneet niissä jo vuosisatoja. Osa on näiden 10 kadonneen heimon jälkeläisiä. Jo roomalaisaikana heitä vietiin sinne. Ja nyt vain siksi, että juutalaisvaltio itsenäistyi, heidät ajettiin pois noista maista. Itse asiassa mä olin tässä näkemässä tällaisen Jumalan suuren suunnitelman. Se tuntuu pahalta ja onneksi täällä ei nyt hirveän monta palestinalaista mukana. Mutta kun tuo maa kuuluu oikeudellisesti juutalaisille, israelaisille, niin sieltä siirrettiin pois 500,000 ja otettiin takaisin 500,000 sinne kuuluvaa asukasta. Tämän voi ajatella aivan näin, vaikka se tuntuu varmasti hirveän pahalta ajatella, koska nämä on tällaisia elämää suurempia kysymyksiä ja valtavasti inhimillistä kärsimystä sisältyy kaikkiin tällaisiin asioihin. Mutta Jumala voi toimia tälläkin tavoin. Emmehän me vielä edes tiedä, miksi hän salli holokaustin, jossa juutalaiskansaa kohdeltiin todella huonosti. Jos hän on näin sallinut ja niin kuin tapahtunut on, se on vain hyväksyttävä. No sitten näiden vuosien 1979-2008 välillä Israel vaihtoi maa-alueita rauhaan. Egyptin kanssa Israel luopui koko Siinaista. Sitten vuonna 1997-1980% Gaasasta annettiin palestiinalaisille Arafatin porukalle. Länsirannasta noin 40%. Ja sitten vuonna 2000 Israel vetäytyi täältä Etelä-Libanonista ja vuonna 2005 kokonaan Gaasasta. Syyria esittää edelleenkin vaatimuksia Golanin suhteen, väittäen sen kuuluvan itselleen. No se on prosentuaalisesti äärettömän pieni osa. He eivät sitä maa-aluetta tarvi. Heidän tavoitteensa on sotilaallinen, strateginen, saada sieltä sopiva sillanpääasema hyökätäkseen Israelin kimppuun. Jatkuvaa terrorismia vuodesta 2020 alkaen arabijohtajista pahin mufti Amin el-Husseini, joka oli Hitlerin kanssa hyvää pataa. Hän lietsoi terrorismia vuodesta 20 eteenpäin vuoteen 1939 saakka ja teki yhteistyötä natsihallinnon kanssa. Hänen sukulaispoikansa Arafat jatkoi siitä
ja vuoteen 2004 saakka harrasti kyseistä toimintaa hyvin aktiivisesti. Ja nyt Hamas, Hizbollah sekä islamilainen jihad jatkavat siitä, mihin se sitten Arafatilta jäi. Tämän 6 vuosikymmenen aikana Israelia vastaan on käyty 9 eri sotaa. Kaikkia niitä ei yleensä pidetä edes sotina, mutta kyllä ne sitä on ollut. Eli itsenäisyyssota, Siinain sota, 56, sitten 6 päivän sota. Sen jälkeen alkoi näännytyssota, jota käytiin Siinailla, Egyptin ja Israelin välillä. Jom Kippurin sota, 73, sitten ensimmäinen Libanonin sota, 82-85. Persialahden sota, jossa Israel koitettiin vetää mukaan, niin kuin tiedetään, Saddam Hussein koitti saada Israelin liittymään tuohon rintamaan ja saadakseen sitten Arabiliiton kokonaan taakseen. Ja 2006 Libanonin toinen sota, tai Hizbollahin sota, ja nyt sitten Gazan sota pari vuotta sitten. Turva-aita. Tämä on se aina se kuva, mitä näytetään. No tämä näin. Valtava betonimuuri, ja sitten se, sen perässä lukee, israelaiset on tehnyt gettoalueen, siis tuonne keskelle tuota rauhallisia palestinalaisia. No ensinnäkin tuota aitaa alettiin jo rakentaa vuonna 1995, se ei ole mitkään uusi keksintö ollenkaan. Sitä ennen sitä oli tehty Jordanian väliselle rajalle Jordanjokilaaksoon jo vuodesta 1982 lähtien. Tarkoituksena estää laiton maahanmuutto, tunkeutuminen, terrorismi. Ja tuon aidan, länsirannan aidan merkitys korostui siihen, että haluttiin estää autovarkaudet, satovarkaudet, hyökkäykset kibutseihin ja mosaveihin ja kaikki tällainen toiminta, jota aktiivisesti harjoitettiin. No vuodesta 2002 lähtien Israelin hallitus teki päätöksen, että nyt siihen täytyy rakentaa määrättyihin tarkoituksenmukaisiin kohteisiin, täytyy rakentaa betonielementtiä aita turvaamaan tai estämään suorasuuntausammunnan palestinalaiskylien katolta, asuntojen katolta moottoritielle. Se oli kuollut satoja ihmisiä sen tulituksen seurauksena ja siksi siihen tehtiin tuommoinen betoniaita. No sitä on kuitenkin kaiken kaikkiaan vain noin 3-4% koko aidan mitasta, mutta se on varmasti kaikkein yleisin kuva, mikä on, on juuri tämä betonielementti aita. Tämä aita on estänyt noin 95% näistä iskuista siksi, että ne on saatu kiinni, eihän niitä muuten voi sitä tuommoista tilastoa pitää. Tällainen lyhyt yhteenveto, mitä täällä nyt sitten on tapahtunut. Näin sen piti olla. Sitten sitä tehtiin tällainen, suunniteltiin tällaiseksi. Ja nyt eletään asioiden siinä vaiheessa, kun palestinalaisvaltiota puuhataan kissojen ja koirien kanssa. Ja edelleen väitetään, että Israel miehittää nyt laittomasti tuota Palestiinan nimistä valtiota, joka on kuulemma perustettu jo 10 000 vuotta sitten. He ovat myös omineet kaikki vanhan testamentin profeetat muslimeiksi. Abraham oli muslimi, jos ette tiedä. Salomo, Suleiman, hän oli muslimi ilman muuta. Hän ei hän rakentanut koskaan mitään temppeliä Jerusalemia, hän rakensi sinne moskeijan. Näin he opettaa, tosin 1600 vuotta ennen kuin koko uskonto nimeltään islam syntyi. Mutta tällaiset pikkujutut ei häiritse koskaan muslimia. Tuommoiset 1000 vuotta sinne, 2000 vuotta tuonne, niin ei se meinaa mitään. Islam on kuulemma ainoa oikea uskonto ollut aikojen alusta lähtien, ja juutalaiset ovat väärentänyt sitä sitten omaksi ilokseen. Ja kristityt tehnyt sitten vielä pahempaa. Ja Jeesus oli muslimi, hän oli muslimiprofeetta nimeltä Isa, ja hän on Muhammedista seuraava. Että tällä tavoin islam koettaa omia itselleen kaikki raamatulliset tosiasiat, jättää juutalaisille vain kiroukset ja pahat ajatukset ja omi kaikki sitten nämä juutalaisille pyhinä pidetyt ja kristinuskolle pyhinä pidetyt asiat ja elementit. Jerusalem näytti ennen vuotta 1948 tällaiselta. Siniset alueet olivat alueen brittiläisen mandaattihallinnon alue, valkoiset oli juutalaista ja keltaiset arabia. Ja mustat rakennukset täällä kuvaa arabikyliä. Tältä näytti muuten ennen vuotta, tämä oli kyllä tämä vanhempi kuva kuin 1948. Tältä se näytti Turkin ottomaanien imperiumin loppuvuosina. Tämä oli koko tämä temppelivuoren, tämä länsimuurin edes alue, niin tämä oli kokonaan kyliä rakennuksia täynnä. Nythän se on hieman toisen näköinen. Ja
Tänään sitten koitetaan saada israelaisia lopettamaan rakennustoiminta tuolla Itä-Jerusalemissa. Oslon sopimuksessa sovittiin ja jaettiin nämä alueet hyvin selvästi, mutta ei arabit koskaan niitä sopimuksia pidä. Heille se on vain pala paperia, jota ei tarvitse noudattaa, koska se on tehty vääräuskoisen, siis ei-islamilaisen osapuolen kanssa. Ei paperilla mitään merkitystä silloin, jollei se tuota kunniaa Allahille ja Koranille ja Muhammedille. Tämä on muuten ihan oikea tulkinta. Jos te ostatte tuon kirjan Islam, ystävä ja vihollinen, te löydätte kaikki nämä heidän asenteelliset, miten he itse näitä asenteitaan puolustelevat, löydätte kaikki niistä. Tämä Ramat Shlomo-alue, joka on Itä-Jerusalemista Tel Aviviin, sen uuden moottoritien oikealla puolella, siinä lukee Ramat Shlomo. Se perustettiin vuonna 1968 ja siellä on asunut jo noin 20 000 ortodoksijuutalaista. Nyt siinä rakennetaan lisäkerrostaloja tai ajateltiin rakentaa lisäkerrostaloja noin 15 000 asukkaalle. Mutta se on kuulemma rauhan este. Ei voida tehdä rauhaa israelaisten kanssa, sanoo palestiinalainen osapuoli, koska he rakentaa asuntoja nyt omilleen. Se on aivan hirveätä. Minun käsitykseni mukaan tässä tällaisena tutkivana journalistina on se, että raketit ja itsemurhaiskut ja tämä aseellinen toiminta on paljon suurempi rauhaneista kuin asuntojen rakentaminen. Mutta mulla on tietysti YK:sta poikkeava näkökulma. Ja etsivätkö nämä palestiinalaiset tänään todella rauhaa? Te näette tässä kaksi karttaa. Tämä oikeanpuoleinen kartta on heidän virallinen karttansa vieläkin, jossa valtion tämän koko alueen nimi on Palestiina. Niin kuin nähdään, siellä Jordan, myöskin Egypti on täällä ja Syyria ja Libanon ja Palestiina. Välimerikin on tuossa kuvattu. Tämä on nyt sitten se Palestiina, virallinen Palestiina, jossa tämä ruskea alue on miehitetty Palestiina. Ja tämä harmaa alue on Palestiina. Näin he opettaa. Tämä on koulukirjoissa tämä kartta. Ja me maksetaan näistä koulukirjoista pikkusen jokainen. Me saadaan olla ylpeitä, paukutella henkseleitä. Tämä on heidän omalla kielellä, omalla alueellaan kuvattu tunnus tuosta alueesta. Niin kuin nähdään, Palestiina vuoden 2007. Ja näiden ihmisten kanssa sitten pitäisi tehdä jotakin rauhaa tuolla alueella, jotka eivät hyväksy yksinkertaisesti valtiota nimeltä Israel olemassaoloksi. Tietysti voidaan kysyä, onko nyt Israel sitten edelleen miehittäjä vai onko se vapauttanut tuon alueen sen vääristä miehittäjistä, eli Jordaniasta ja Egyptistä. Ja minä olen tämän jälkimmäisen kannalla. Nyt siinä voidaan neuvotella sitten, jos otetaan YK-avuksi ja YK-päätöslauselmat ja kirjat, jos tutkitaan niitä siis juridisesti ja kronologisesti alusta alkaen, niin voidaan todeta, että Israelin ja näin palestinaisen ryhmien kanssa täytyy neuvotella sopia keskenään kahden valtion mallista. Ja sitä Israel tekee tänään. Se toimii aivan YK-päätöslauselmien ja kirjojen mukaan. Se haluaa kahden valtion mallin, jos toinen osapuoli sitoutuu tunnustamaan Israelin lailliseksi valtioksi, jota se ei tule tekemään. Me huomaamme, että me olemme pattitilanteessa. Mennään mihin tahansa, pyöritellään asiaa mihin tahansa, me ollaan umpikujassa. Sillä tällainen malli on heidän mielestään, palestiinalaisten mielestä oikea ja Israelin mielestä se ei ole oikea. Ja kumpikin vetoaa, toinen Raamattu ja toinen Korani. Ja joku sanoo sitten, joku viisas nobelisti, että uskonnolla ei ole mitään tekemistä lähi-idän ongelmien kanssa. No hyväkäs numero yksi löytyy sitten täältä, Iran, jolla on kaikenlaisia mielikuvia Israelin valtion suhteen. Lopputulos on kuitenkin se, että ne suunnitelmat, jotka Raamattuun on Jumala kirjoituttanut ja ne tavoitteet tulevat toteutumaan, sanoo maailma, mitä sanoo. Hän, jolla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, hän on sitoutunut tuohon kansaan, tuohon maahan, sitoutunut suunnitelmiin, jotka hän on ilmoittanut Raamatussa ja ne tulevat toteutumaan. Niin ja aamen. Kiitoksia, kun jaksoitte kuunnella.